No niin, aloitetaan lehdistötilaisuus. Jens Matfolk ja Johannes Mononen vierailijalta paikalla ja Seth Kikuchi ja Biranjen kotijoukkue PK:lta. Aloitetaan vierasjoukkueesta, päävalmentajasta, kommentit tästä tämän iltaisesta. No niin, syksy on tuota taululla, niin ei voi paljon selittää. Meillä on niinku selkeitä ongelmia siinä. Meillä on välillä taso riittää ja välillä sitten taso ei taas riittää. Et se tekee kyllä hankalat ja voittaa pelejä. Menetyksiä. Ekalla siinä pari kappaletta johti näin kahteen maalin ihan selkeästi. Et muutenkin oli vaikeuksia ekalla. Et toisella tultiin vähän paremmalla sykkeellä ja olisi ehkä pystynyt haastamaan, mutta se käsivirhe boksis totta kai huono säkä, että se pomppaa tuosta käteen ylös ja heti pilkku. Et siitä 3-1 ja 3-0. Ei ole vaikeaa. Kiitoksia. Sefki, varsin iso numeroinen voitto, mutta oletko tyytyväinen tämän illan otteluun? No totta kai on tässä vaiheessa, me tarvitaan pisteitä. Ja niin kauan kuin piste tuli, niin 3 pistettä. Onko se 3-1 vai 1-0 vai 5-1, se ei ole niin tärkeä, mutta erittäin tärkeä varsinkin viimeksi häviti täällä. Ja kyllä meidän pitää tehdä kova töitä, se on meidän asenne, vaikka meidän taito riittää, pitäisi riittää ainakin. Mutta näitä pelejä ei ole helppoja, että sama kävi viimeksi Mikkelin vastakin viime pelissä, että 2-0 näyttää selkeältä, mutta piti tehdä kova töitä ja se on meidän asenne. Ja tietysti katsottiin se viimeinen peli, Eifin pelasi aika vasta 4-4. Ne ei ole helppoja, niistä pitäisi olla aina varovainen siitä, että varsinkin katsotte niitä, että ne on suutkot hyvin siihen vastahyökkäyksessä. Mun paketti pysyy kasassa ja aika hyvin. Ja tietysti se maali, mitä me päästettiin, sen mä ihan tyytyväinen. Mutta kuten sanoin, niin tässä vaiheessa niin kauan kuin me saadaan pistet, ne on tärkeät, koska meillä on kuitenkin muutama loukkaantumisia ollut varsin alakerta, että joutuu koko ajan vaihtaa porukka, mutta hyvä näin. Mikä se on se terveystilanne joukkueessa, onko siellä odotettavissa takaisin kokoonpanon pelaajia? No, meidän nyt pitää katsoa, no Sakiri nyt vapautuu pelikielossa ja sama Kosta. Kimi-tilanne ei ole vielä varmaan pääsiks mukana seuraavassa pelissä. Meillä on Kona, nyt on maanantaina lääkäri. Sitten katsotaan, antaako siihen luvaa pelaa vai ei. Että nämä on kuitenkin melkein kaikki avauskokoonpanon jätkiä. Kuten sanoin, erittäin tyytyväinen näihin pisteitä, mutta uskon, miten pitemmällä mennään, niin meidän täytyy pitää parantua. Ei ole vielä saatu sitä paras avauskokoonpano vielä ihan täysin mukana, mutta pistet kuitenkin tullut suhtkot mukavasti. Erittäin tyytyväinen. Otetaan pelaajien kommentit tässä vaiheessa. Johannes, aloita sä. No aika tuskasta on. Vaikeaa aikaa edetään nyt. Se näkyy tuolla joukkueen suorittamisena ja se näkyy tuollaisena henkilökohtaisellakin tasolla. Eka jakso niin pyrittiin lähtemään niin pelaamaan maissa palloa ja muuta, mutta sitten kun ollaan leveillä ja tulee hirveästi harhasyöttöjä keskialueella, niin on vaikea ottaa vastaan sitten, kun kaveri lähtee vastaiskuun. Vähän semmoinen itseluottamus varmaan meni siitä pallollisesta pelaamisesta niin kuin siinä ekalla jaksolla. Sitten vähän niin kuin, ei päästy siitä eroon toisellakaan jaksolla, kun sitten tuli tosiaan se heti harmittava 3-0 siihen. Ja se lähti taas lumipallo pyörimään siinä. Vaikeeta on. Kiitoksia. Miran, otetaan sun kommentit tähän vielä. No ihan kokonaisuuden on ihan hyvä peli. Että saatiin hyvä alku siihen maaliin ja sit muutenkin peli oli aika lailla meidän hallinnassa ja toinen maali, niin
kyllä ensimmäisellä jakson varsinkin oli aika hyvin pelihallinnassa ja pidettiin palloa, niin se on meille paljon helpompaa. Ja sitten toisella jaksolla saatiin se 3-0 siihen ja sitten ehkä saat vähän siinä ote lipsua, että sitten tuli se kavennusmaali ja sitten meillä kyllä ehkä vähän heikompi vaihe siinä, että ei oikein pystytty pitämään palloa ja jouduttiin puolustamaan. Niin sitten se 4-1 maali, niin se oli niin se vapautti sen ja sitten taas loppu oli oikeastaan meidän hallintaa. Kyllä kokonaisuuden on ihan hyvä, mutta tietenkin aina pystyy parantamaan. Että siinäkin se huono vaihe pois, niin se olisi ollut paljon helpompi mielessä. Juuri näin, niin sarja on kova taso. Onko toimittajilla kysymyksiä? Ole hyvä. Sehto kysyy, mitä sä arvostit Daniel Rahmasta? No kyllä mä odotan aika paljon Danilta, että se on ollut mulle jo tärkeä pelaaja. Tietysti tämä sanoikin, tässä alku pitää vähän ajattelen joukkoja ja kaikki, mutta kyllä Dani on niin aika tärkeä pelaaja meille ja varmasti tulee pelaa erittäin paljon kuvaa saada tämä rytmi niin nyt kiinni ja päästä vähän rullaan joukkueena, niin Dani varmaan pikkuhiljaa saa enemmän peliaikaa ja vastuuta. Onko muita kysymyksiä? Päätellään tämä tilaisuus tällä kertaa tähän. Kiitoksia. Kiitos.